Siis Lako lukee siinä, eli menin niin kuin Itä-Suomen yliopistolle, siis silloiselle Joensuun korkeakoululle. Ja mä muistan, että tämä oli mun ensimmäinen niin kuin raha. 7-vuotiaana. 7-vuotiaana Heinäpurontiellä Joensuussa. Ei. Ja niin kuin, että onhan täällä omassa perinteessäkin on tavallaan semmoisia asioita, mistä voi niin kuin jotain uusia versiointeja ja sellaisia tehdä. Siis alkuperäisellä Värttinällä oli näitä isän ja mun tekemiä kanteleita. Ja tässä nyt on sitten niin kuin nykyinen Easy Wing, joka on, en tiedä, onko se kaikkein myydyin viisikielinen, en osaa sanoa, mutta että on näitä yli 10 000 tehty eri niin kuin 2 eri mallia oikeastaan Easy Wingeissä. Et niin kuin, on siinä paljon kelattu tässäkin välissä, että miten niin kuin kantele on muuttanut muotoonsa ja sitten omalla tavallaan siis, no tässä se ei ole aivan niin kuin tässä on pikkasen kulmaa, mutta että mikä näiden wingien muoto itse asiassa on? Se on niin kuin männyn ja kuusen siemenen lentosiiven muoto. Oho, okei. Okay. Jossain ehkä tuommoisessa Little Wingissä, joka vielä nappaan tuosta semmoisen. Tää on niitä alkuperäisiä muotoja, ne oli pikkasen pyöreämpiä tai tämmöisiä niinku, niitä on hyvin lähellä sitä siemenen lentosiiven muotoa. Niissä on aina pieniä jotain niinku eroja, ne ei ole aivan identtisiä, mutta jännä, että tämä muoto syntyi ensin ja sitten mä niinku tajusin, että niinku hetkinen, että tämä on niinku tosi yksi yhteen. Et jollain tavalla niinku kaikkihan nämä mun niinku modernimmat muotojutut on niinku tosi orgaanisia. Tavallaan semmoisia niinku kiteytettyjä, vähän niinku luonnonmuotojen kaltaisia. Et siinä mielessä siis niinku moderni on ajatonta. Eikä niinku, siinä ei ole mitään tarkoituksellisesti modernia tai tavallaan toimivuus, akustiikka, muodon toimivuus, niin kuin funktionaalisuus ja tietysti estetiikka. Ajattomuus on aina ollut tärkeää. Kyllä, kiitos.